But this is about the choice. So, sì. Moi. Mun nimi on Ilari. Ja mä oon lähes retkelle. Katsokaa, mulla on rinkka täällä, sitten mulla on teltta ja kaikki. Tää on tämmönen aika semmi ok keli. Vähän on kyllä sadellut, mutta en mä tiedä. Mä oon tässä lomalla tosissaan ja mulla ei ole lomalla nyt yleensä lähdetään retkeilemään, niin mä ajattelin tuota ihan paikallismatkailua Maltalla harrastaa nyt. Otan teidät messiin, koska kukaan muu ei lähtenyt ennen kysynyt kyllä, mutta kaikki on niin laiskoja, että mä jaksa kysyä kuitenkaan. Tai laiskoja, laiskoja, kaikilla omat hommansa. Mulla ei oo vittu yhtään mitään, mulla on pelkkä loma. No niin, ja sitten ollaan käytiin tuosta ostaa vähän raikasta vettä, ettei tarvitse tuolta merestä lähteä puhistelemaan, vaikka totta kai sekin onnistuisi, mutta ei me nyt aleta ihan. Tää on tämmönen easy yhden päivän, yhden yön nautintoretki menemmänkin, että sitten lähdetään etsimään lähintä dösää, joka vie meidät tuonne Golden Baylle toiselle puolelle Maltan kaunista kiveä. Ei muuta kuin jatketaan! Ja sitten ollaankin tultu tänne kauniiseen maisemaan. No ei, tuolla on Butchippa. Ja tuolla on maltalaista maalaismaisemaa. Siellä on kyllä kaunista. On. Joo. Lähdetään tästä seuraavaksi kohti tuota kultaista rantamaa. Sitten ollaankin tultu vihdoin tänne, tai vihdoin ja vihdoin. Busseissa aina kestää tällä Maltalla. Siinä meni eka 4 täyttä ja sitten päästiin matkaan. Ja tuommoinen vähän päälle tunteroinen yhteys tänne, mutta ei paha vielä. On hyvin aurinkoa jäljellä tuossa ja lähdetään etsimään telttapaikkaa. Kuvaillaan vähän, lennetään droneilla. Käydään hakemaan vähän vettä merestä ja keitellään vähän. Tässä on monta hyvää juttua. Sielläkin olisi hyvää reittiä. Ai saatana. No en mä tunnele. Mut joo. Täällä saa ihan rauhassa olla näköjään. Täällä on. Tää on tosissaan tulti tänne Riviera Baylle. Riviera Bay on tämmönen Maltan surfiparatiisi. Jos yhtään tahtoo surfata ikinä, niin täällä se on paras mahdollisuus. Tänään ei oo hirveesti surfaajia täällä paikalla. Tosiaan aidon retkimiehen tai naisen varustukseen aina kuuluu ruskeat kamo-shortsit. Tosissaan retkelee ilman ruskeita kamo-shortsia oikein kehtaa edes lähtiä. Se luo semmoisen amatömärin, semmoisen noviisi kuvaamaan sitä retkeilijästä. Se vähän niin kuin ei ole vaan tuota toivottua missään nimessä. On se ehkä mahdollista ilman tämmöisiäkin shortseja, mutta niin. No. Jokainen omalla tyylillä ja vastuulla sitten, mutta tää on ihan niinku tämmönen on ihan kovaan tason retki miehiltä kuuluu ja itekin on ihan kova. Ai! On se. Meri se on vaan kaunis, se on. Thank you.
siipu, vesi on niinku ihan myös ihan tämmönen niinku ammattilaisen retkimiehen pointti, niin vesi on aina elintärkeä. Ilman tätä ei pärjää, ja erityisesti matkatessa jano tulee nopeammin kuin himassa. Joten muistakaa aina vesi. Aina pitää muistaa vesi. Taas omalla vastuulla, omalla... Nää on ihan niinku jatkuva... Mä aina tahan muistuttaa tästä, että... Nää on ihan pelkästään ammattilaisen neuvoja, jota voi ottaa neuvosta vaarin tai sitten ihan omalla vastuulla, omalla tyylillään mennä. Eihän mä kaikesta kaikkea tiedä, mutta... Aika vitusti. Saavummekin sopivasti Jylhäkalliolle. Reitin ensimmäinen kiipeilyosuus edessä. Tuolla toisella puolella keskellä näyttää olevan oikein vehreää maata. Taidanpa sinne voisin ehkä telttani pistää, mutta ensin sit lähdetään tutkimaan. Hei, täällä on hyvää kamaa, hei. Joku on jättänyt ihan tuoretta tuolta. Camouflage-meiningissä, että jos tuota tulee paljonkin. Hetkinen. Noni. Se on siinä. Tänne ei kuule paljon. Ja siinähän on vittu, siinä on nuotiopaikka, siinä on. Noni. Täällä on. Löyty luola. Tuokaa ei yhtään huono oo. Jos alkaa sataa, niin tuonne kyllä mene sitten. Niin. No niin, tukikohta. Tukikohta on täällä. Hei hei hei. Tuo se on. Drone. Ja sit lähdettiin vittu kaksi kättä vapaaksi. Sieltä ponnistettiin tänne ylätasanteelle. Huhu. Täällä voisi olla vähän tuulisa yöllä ja muutenkin tuota, eihän tällä mitään suojaa ole täällä kukkulalla. Täällä on pelkkää paskaa. Huhu. Sit mentiin. Ja alas. Tässä vaiheessa iltaa, kun alkaa pimeeneen, niin tota... Tässä on erityisen hyvä ystä ja kylmenee, niin... On nää shortsit. Vittu jaksaa kyllä painaa shortsit. Vittu mikä matka. Otan hotellin seuraavalle. No niin, ja sitten löytyi toinen paikka, ihan uskomaton. Täällä olisi tosi kiva täällä näin. Ikkuna näköala ja kaikki, huhhuh. Kyllä.
Joo, tää on erittäin tärkeetä niinku reissumetsä aina niin spottaa paikkoja, spottaa kaikkea hyviä niinku mestoja niinku sille aina pitää olla suunnitelma B. Ei pelkkä A ei riitä näissä touhuissa, koska silloin sä saat kuolla. Tää on ihan yksinkertaisesti olla luonnon armoilla. Täällä ei pidä pelleillä. Joo. Luonto koittaa joka hetki ottaa omansa. Nyt meikä pysähtyy nauttimaan tästä vikasta auringonlaskusta. Tuonne noin. Oi, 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 oi. Vielä on matka vaikka kuinka jäljellä. Ja nyt mä tähän tuota... Tääkin on semmonen tuota... Ihan matkailijasta kiinni, mikä tuota... intressi on. Itse aina tykkään jäädä katsoa tää loppuauringon tuota johonkin. Ja sitten pimeällä vetää toista. Tahtoo käyttää auringon hyväksi loppuun asti. Ja sitten vasta kun pimeätä tulee, niin sitten siellä ehtiä vasta majaa paikkaa. Huhhuh. Sieltä Jylhäkalliolta tultiin nyt ui, tänne meikä majalle. Tuonne Jylhäkalliolle matkaa. Oi, pääseekö Ilari sinne tänään? No katsotaan totta kai se. Sinne se aurinko pikkuhiljaa, no sinne se meni. Ai. Oi. Joo, kyllä se nyt se. Kyllä se siitä. Yksi jännitysjointi pitää aina polttaa vähintään tuota tämmöisellä reissulla. Vähän jännitystä luo messiin. Kaikki äänet tehostuu, kaikki kuumottaa, kaikki koittaa hyökätä päälle, kaikki metsäeläimet yhtäkkiä. Ihan tämmönen retkimiehen vinkki, että paljon mielenkiintoisempaa siitä tulee, vaikka se muutenkin olisi jo mielenkiintoista. Siinä olisi kyllä hyvä tasainen alusta, jonkun katto. Pitäisikö tuohon laittaa? No ei mä oikeesti. Retkimies se on, eri mielestä. Ja aina kun olette retkellä, niin aina todella tarkkana katsokaa kaikkea kasvillisuutta, koska luonnossahan ollaan, ei ikinä tiedä minkälaisia ominaisuuksia. Ai saa! Suuksia näillä saattaa olla siis. Monet kasvit on ihan syötäviä, toiset saattaisi auttaa johonkin kyyn puremaan vaikka tai vastaava. Et aina silmät auki vaan ja meno on aina, pysyy kivana silloin. Ja sitten saavuimme tänne Knetjabeihin. Täällä on tämmönen pikku baari grilli, josta sai safkaa. On tässä kyllä vähän nälkä, mutta ei me kyllä, me lähdetään kalastamaan. Ei mitään tämmöseen länsimaiseen paskaan alistuta. Se syö ihan orgaanista, suoraan tuolta luonnosta. Kasveja, matoja. Mitäs näitä nyt on? Ja siellä nautitaan, jette siellä nautitaan. Ja täällä on paikalliset elämäntapanauttijat asentaneet väliaikaisen kotinsa siihen. Täällä osataan kyllä ottaa iisisti. Täällä on tämmönen tyhjä kalastajakylä, täällä on talleja vitusti ja sitten tänne lähtee meidän telttareitti, private property. Täällä on vähän jännitystä luomassa paikalliset farmerit, jotka tykkäävät omistaa tämän alueen, pitävät koirat auki ja toi ihan villi länttä täällä, että täällä, jos jotain täällä tapahtuu, niin ei sitä kuule, ei sitä vaan kuule. Oho. On vähän jännitystä iltaa. Joten ei tahata paljon telttailijoita. Siinä menee raja. Raja on ylitetty nyt. Private. Keep out. Private.
Siis joku on vaan tahtonut omistaa tämän koko alueen tästä. Omia se itselle laittanut vaan tommoset kyltit. Tää on mun, älä astu tänne. Ihan kusetusta. Ei kukaan voi omistaa niinku Maltan toista puolta saarta. Tää on ihan naurettavaa niinku. Se on joku Maltan tämmönen aluehallinnon joku viranomainen, jolla on ihan vitu isot omistukset vaan täällä. Ihan vitu korruptoitunut äijä, varmaan joku kunnon mafia. Mafiamies, ei sinne muuten tommosia tehdä. Mutta meitä ei kiinnosta, meitä ei kiinnosta. Me ollaan tultu tutustumaan tänne Maltan luontoon ja se on paljon tärkeämpi kuin jonkun pienen miehen ego. Että käydään kattoo. No nyt me edetään ihan kivaa vauhtia ja vielä on vähän valoa jäljellä, niin ei tässä ole vielä mitään hätääkään. Oikein kiva lämpöinen ilta vielä. Ei oo yhtään pahaa. Tässä on elämää kyllä, huhhuh. Tää on sitä elämää. Jos mikä, täällä tuntuu olevansa ihan vitu elossa. Täällä on niinku villi ihminen. Kuka siellä oli? Ui saatana. Oi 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 oi, on se ninja. Täällä sitä saa olla kyllä ihan rauhassa. Kaikilta yhteiskunnan ääniltä ja vilinältä ja huskelta. Siellä on vähän valoja näkyy, mutta täällä ei ole kyllä sielun sielua. Paitsi meikäläinen haahuilemassa. Ai vittu, kattokaa nyt tätä. Se on semmonen homma, että saavuttiin juuri tänne haluttuumme laaksoon. Täällä on jättiläiset aikoinaan nakellut tämmösiä isoja kiviä. Silloin vielä 10,000 vuotta sitten, kun ei tämmösiä kiviä pienet miehet heittele. Elikkä jättiläisen laaksossa ollaan. Ja sit pääsitte näkemään jotain ainutlaatuista. Siellä on kuuluisa kivi mieskivellä. Eli tää on tosissaan semmonen folklori liittyy tähän, että siellä oli kalastaja mies jäi sinne ja sitten sitä ei ikinä tullut pelastaa, niin se muuttui kiveksi. Se muuttui kiveksi, joo. Puolikuu. Vittu, se on puolikas, mutta kamerassa näyttää täydeltä. Jaa, kusetus. Ja täällä on määränpäämme. Ollaan tosissaan sen verran mukavuuden halusia ihmisiä, että täällä on koko pelto täynnä tommoista pehmeitä heinikkoa. Ja mä ajattelin siihen se melkein telta heittää vaan. Ja nukkua vitun pehmeästi. Katsotaan miten homma toimii. Meneekö näin vai miten? Mulla on semmonen kiinalainen pop-up teltta 15 euroa maksutilasi Wishistä. Katsotaan mikä on homman nimi. Eka tutustutaan kyllä tänne lähiympäristöön. Täällä on selkeästi joku tämmönen jonkun asunto. Keep out. Lukee vaan keep out. Hui saatana, vittu mikä kuumotus on. Se on oikeesti jonkun. Joo, en kyllä sinne mene. Huhhuh. Katsotaan mihin tänne uskaltaa majansa laittaa. Vähän suojaa on hyvä olla jostain kivestä. Ai että täällä tulee ole kyllä nättiä. Tuossa on vähän liian terävää tuo kyllä tuohon. Telttapaikka täällä kulmassa. Ai vittu, toi on kyllä hyvä. Jaha, mikäs siitä löytyy? Luoti. Shotgun hole. Ei saatana. Mä tiedän, ne farmerit näin pelleille täällä. Ei, mutta laitetaan tohon sivuun, niin ei ne kukaan. Miksi on tuohon jätetty? Tää on aika telttapaikka just tässä. Eli homman nimi on seuraava. Eka tietty puhistetaan tuosta aluetta. Isot kivet pois, laitetaan tommosia vittu alla. Siellä alla. Sitten tää pitäisi olla ihan vitun simppeli. Kananmunia. Kahvia. Kevit, oi sämpylöi, sämpylöi.
No niin, nyt lentää. Oho, siitähän tuli teltta. Kato. Ei vittu paljon vaatinut. Ei paljon vaatinut se. Ai että, olipa helppo. Olipa sen verran helppo, että ai että, tuosta tuonne maahan kiinni. Huhhuh, vittu mikä luksusteltta. Nyt on kyllä viimeisen päälle. Oi, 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 on se vittu kaunista. Ai, ai, ai. Ja sitten otetaan sieltä esille. Noi. Siinä on viien tähden telttahotelli. Aamiainen ja vesi ja kustas saa mihin vaan. Se on hieno. Siellä on vielä kattoluukku. Mihin ihan vittu se? Tuolla. Laitetaan kattoluukku kiinni. Niin vaikka on siitä kiva nähdä tähtiä kyllä. Pitää laittaa. Sanotaanko näin, että sitten kun se... Sitten kun sitä tarvitaan, niin laitetaan. Joo, en ole hirveän usein telttaillut kyllä elämäni aikana vielä. Aina silloin tällöin. On se kyllä hauskaa. Aina kun tämmöiselle vittu touhuun lähtee. Niin... Aina kun jotain tekee, niin kivahan se on. Nyt meillä on täällä 9 päiväksi hyttysystävällinen hima. Ja ei tänne pitäisi muurahaistakaan päästä. Vihaiset farmarit kyllä näkee tän sinisen. Teiltä on tuolta selkeästi. Oho, täältähän näkyy. No niin. Tuli kyllä niin kovaa nälkä, että pakko ruveta heti kokkailemaan. Huhhuh. Kyllä tosta tulee kuuma kuin vaeltaa. Joo. Ja siinä on varmaan maailman fiksuin keksintö. Tämmönen tuohon vaan laitetaan kaasupulloon. Siinä on meillä keitin. Keitin. Mites tuo avataan vielä tuolta? Noin. Siinähän se nyt olisi. Sitten me laitetaan vesi kiehumaan. Ja seuraavaksi meillä on täällä tämmönen trangi. Kaveri antoi, otin. Ja niin kuin huomaatte, niin tässä on aina tuota kokkauksessa niin turvallisuus ennen kaikkea. Eli sinne on hienosti kivet laitettu tukemaan tätä meidän rakennelmaa. Ei mikään tuulen puuska vie. Kyllä tuohon joku tuki pitää. Oi, oi, oi. No joo, tässä trangessa, tässä on kyllä ajateltu ihan kaikkea. Eli tuosta laitetaan tuo eka läpi noin. Joo. No en mä sitten käti. Okei, okay, meillä ei ole kyllä mitään taikatemppua tähän nyt, niin nyt meidän pitää vaan luottaa ja katsoa tarkasti tuota koko kattilaa vähän. Ottaa jotain käsineitä. Niin. Eiköhän se siitä. Kyllä se nyt taitaa siitä. Siellä on munia vähän tulossa sitten on. Tuommoinen sämpylä ja tämmösiä pekonimakkaroita. Näillä pitäisi ajattelin puolet nyt ja puolet sitten aamulla. Niin jää aamupalaksi kivasti ja kaikilla kivaa. Joo, kyllä nyt voi alkaa olla tyytyväinen tähän menoon, että täällä alkaa olla ihan kotoisat oltavat. Voi olla oikein tyytyväinen tähän päivään, että päästiin liikkeelle. Nostiin sängystä ylös ja lähdettiin retkelle. Ja täällä luonnon keskellä, täällä on kyllä oikein kiva ja kyllä mulla on teknologia täällä vaikka kuinka mukana valitettavasti, mutta myös mukavahan se on. Vähän musaiikkia kuunnella ja kokkaillessa tässä. Siellä meillä on tyylikkästi tulossa kananmunat keittymässä. Ja huomennahan onkin semmonen heti aamulla ongelmatilanne, että meillä ei oo lautasta, niin toi muovailuvahaa, niin saadaan lautanen tehtyä. Laitetaan aamu aurinkoon kuivumaan, niin saadaan aamulla leipä syötyä lautaselta niin kuin sivistyneet ihmiset, eikä ihan niin kuin huligaanit. Tää jos se joku on nättiä vittu täällä omassa teltassa. Ottaa vittu lepiä.
Mulla on tämmönen vitu hyvä villapeitto mukana täällä. Ai vittu, täällä on todella hyvä olla. Hyvä ja lämmin olla. Mitä jos me tästä lautanen tehdään vittu? Ai vittu takia, huh. Sehän alkaa näyttää jo ihan... Hei, varmaan vähän jos kostuttaa käsiä, niin... Joo, tää savi, tämähän suoraan tuolta paikalliselta, tuolta matkan varrelta poimin tää save, mutta en vaan näyttänyt teille. Ei vaan. Tää on ollut mun kaapissa vitu pitkään, mä ajattelin ottaa sen mukaan ihan vaan ajan kuluksi. Oho, nyt on ihan saveessa käyntiä vittu. Kamerasta loppuun. No, tää on ihan monitoiminen. Ai että sieltä niin. Kello lyö 10. Tässä on pekoni hot dog. Hot dog on se hyvä. Ja sieltä on vielä kahvit tulossa ja löytyy kahvilikööriä tuota maidon kerää. Tää on tämmöstä ihan niinku tuota, tää on niinku viiden tähän luksusmatkailua tällainen niinku ihan niinku loppuunsa. Ei murhainen, äläpä mene sinne. Vittu sieltä. Kahvi. Aika hyvältä näyttää. Joo. Jatkoon. Sitten syöty. Siltä juotu. Sinne tuota. Oi. Tässähän tuota. Tässä on tämmönen vanha kunnon tuota illan lämmike ja aamun piriste. Eli vanha kunnon kahvilikööri. Kyllä retkeilen kuuluu sille olennaisena osana kahvia sitten tuolta, jos siihen vielä tuo likööri pääsee lisäämään, niin oi. Siellähän jäi vielä, en mä jätäksä tätä pulloa kyllä himaan tuota enää, niin laitetaanhan ihan hyvin. Tulee muutenkin kivaa mieli, vaikka on jo valmiiksi. Te ei tarvitsisi yhtään mitään muuta tehdä kuin vaan chillaa. Ai ette. Päivän askareet on hoidettu. Kello alkaa lähennellä 11. Tämä on ihan vitun täydellinen päivä ollut. Huhhuh. Oi. Nyt meni. Sieltä vielä. Kirsikkakakun päälle. Ai. Kyllähän näin voisi elää tuolta täällä. Tuolta näin vaan ympäri maailmaa kiertää omassa teltassaan. Joka päivä uuteen paikkaa asettaa oman alustansa ja nauttii elämästä. Sitten kun oppii vielä kalastaa, niin eihän tässä tarvitse käydä töissä kohta ollenkaan. Hetkinen. Ja kuu näkyy taivaalla tuosta keskeltä. Kyllä niin kuin tuntuu ihan siltä, että on niin kuin hyvä nukahtaa. Täällä erämaassa kun vaeltaa, niin ulkoilma, kyllä se tekee ihan hulluja juttuja meille. Se on pelkkää lääkettä se. Vähän niinku tuo kahviliköörikin on lääkettä. Ja kannabiskin on lääkettä. Tässä lääkitään itteensä tuota rentoutuspisteeseen X, jotta päästään. No joo. Ei täällä kyllä paljon täällä puolella saarta huolet paina. Ei siinä, kuitataan varmaan tältä päivältä, niin mä jatkan tässä chillailua ja otan ihan easy. Nautin luonnosta ja luonnon äänestä ja mukaanhan tänne minne kuulun. Hei, kiitos kun seurasitte tänne päivälle. Oikein hyvää huomenta tältä Ilarin viiden tähden teltasta.
alkaa sarastaa. Selkä on oikein hyvällä kunnolla. Joo. Edelleenkin vittu kova ääni. Värkit tosi negatiivisina freseinä Franki. Ei ois moni arvannutkaan tosissaan, että me tehtiin eilen tämmönen egg holderi tossa illalla ihan. Se tossa siinä on kuuma muna, niin sitä pystyy käsitellä ihan nyt. Ottaa vaan tuon holderin, niin sitä pystyy ottaa tuon munan ja viedä sen vaikka jonnekin muualle. Että tää on ihan tuota viimeisen päällä ajateltu juttu. Mutta homman nimihän on seuraava. Täällä aamuaurinko alkaa sarastaa. Kännykässä akku on 3%, kamerasta loppunut. Eli varmaan tapahtuu sille, että päätellään tämä systeemi tähän. Mäkä lähtee kohta samoamaan tuonne bussia kohti ja himaa ja sitten editointipöydälle. Ja sitten nähdään jossain. Ei siinä, kiitos, että tulitte tänne meikäläisen seuraan. Tänne uskomattoman 5 tähden... hotelliin. Siellä on merinäköala. Ai että, on kaunista. On nättiä, huh. Kiitos kun olit mukana retkellä, jos jaksoit tänne asti katsoa, ja uusi retki onkin tuossa tulossa heti ensi viikolla, niin palataan asiaan pikimmiten. Hei hei!